Left-Foot on molempijalkainen umpivasuri, maisterismies ja erikoistieteiden kondylooma, joka sikisi pyhästä vetolapusta ja kärsi hollantilaisen sarjatauon aikana. Everybody knows the monkey, but the monkey doesn't know anyone. Tämä on Left-Footin evankeliumi. Joskus vedon häviäminen on suoranainen siunaus. Muistan, kuinka kerran olimme juhlimassa Hanssin syntymäpäiviä ja matkalla Lahteen hyppäämään Normaalimäestä. Kisakuntoa hakiessamme olimme kenties eksyneet Martta-seuran bussiin, joka oli lähtenyt hakemaan halpaa voita kyläkaupasta kuiville limakalvoille iltojen iloksi. Noin. Paikkakunnalla on myös apteekki, jossa vierailin taannoin. Kunnan kirjastolla on yksi kirjasto ja... Mitäs Hanssi sanoisit sellaisesta, että mä lyön vetoa, että sä et saa joessa liennutta folkkevestiä hiljaiseksi? Veto vastaanotettu. Katos tätä. Lähtee kuin Kytösalmen kourasta ennen sopupelejä. Että kunta omistaa metsällä vuokrautunut yhtiön, joka rakennuttaa, omistaa ja isännöi... Se käsihän toimii kuin Kamppurilla Tapparan kultakeväänä 84 ja maajohtajalla krapula-aamuna. Tää ja tää. Nyt mä leväytän sen paskapussit totaalisesti. Mutta tää tarvii vähän toisenlaisia otteita. Se oli niitä hetkiä, kun ei pitäisi haluta tietää, mitä seuraavaksi tapahtuu, mutta haluaa kuitenkin. Mä en siinä kohtaa voinut kuin puristaa penkistä lujemmin ja todella ihmetellä sitä, miten se oli niitä harvoja tuntemiani ihmisiä, joiden oikea kives roikkui vasenta alempana. Ja sitten se tapahtui. Bussikuski teki niin sanotut reittilinja-erikoiset. Hei kuski! Varo orava! Se olisi sitten niinku tehtävä suoritettu.